Millä tavalla? Minä lennän kuuhun. Vai lennät? Etkö sinä osaa lentää? Linnutkin lentävät. No, niinpä kyllä. Linnut lentävät, mutta ne eivät lennä kuuhun. Etkä sinä ole lintu. Ehkä jotkut linnut lentävät kuuhun. Kuka tietää, eikö minäkin osaa lentää niin kuin linnut? Sinulla ei ole siippiä. Sinä... Ehkäpä. Mutta nyt minä lähtän. Katsele minua, kun olen taivaalla. Tule takaisin aamaiselle. Pikkukarhu kuvitteli mielessään. Hypän korkealta mäeltä, ylös taivaalle ja lennän. Lennän niin kova vauhtia. Nyt en näe mitään ja siksi suljen silmäni. Pikkukarhu kiipesi pienen mäen päällä ja mäeltä pienen puun latvaan. Ihan pienellä mäellä, ihan pienen puun latvaan ja sulki silmänsä ja hyppäsi. Hän pudotti, muksahti maahan ja kiersi mäkeä alas. Sitten hän nousi ylös ja katsoi ympärilleen. Voi sentään! Nyt minä olen kuussa. Kuu näyttää aivan samanlaiselta kuin maa. Kuut täällä ovat ihan samanlaisena kuin maa. Linnut ovat samanlaisia kuin maassa. Kas voi! Tässä on aivan samanlainen talo kuin minun kotini. Mennäänpä sisään ja katso, millaisia kauppoja täällä asuu. Kas vai, jotakin syötävän pöydällä. Se näyttää aivan pikkukarhun aamiaiselta. Äitikarhu tuli sisään ja sanoi. Mutta kukas täällä? Olette sinä vastannut karttuun. Kyllä minä olen. Minä kiipesin pienellä mäellä ja hyppäsin pienestä puusta ja lensin tänne aivan niin kuin linnut. Vai niin, minun pikkukarkkuni teki samalla tavalla. Hän nosti avaruuskypäränsä ja lensi maahan. Haluaisitko sinä tänään aamiaiselle? Pikkukarhu pani kädet äitikarhun kaulaan. Äiti karhu, älä hyppäsi. Minä olen sinun pikkukarhusi ja sinä olet minun äitikarhusi. Mä lähden maassa ja sinä tiedät sen. Nyt se on aamiaiseni. No syö, ja sitten nuku päivänä. Sinä olet minun pikkukarkkuni ja minä tiedän sen. Loppu.